Näin me saavuttiin Maarianhaminaan ja näin me myös lähdettiin Maarianhaminasta. Oltiin tuossa 2 yötä Rymyremmin ympäröimänä ja eka yö oli tosi hiljaista, mutta nyt alkaa toi Oulan Poker Runin alku ryminät näkymään, niin tuolla on, oli kyllä semmonen ryyppyremmi taas, ettei toksa pois. Mut joo, nyt lähdetään kohti Pyttäskämpingin Boomersundiin. Ja aika kova. Onks tää nyt sit etelätuuli, jota 7-8 metriä sekunnissa. Ja, mut se ei meiltä haittaa, kun me mennään vähän niinku pohjoiseen päin tossa Lumpparnin yli. Ja näin. Tuossa on aika paljon purjeveneitä edessä, että katsotaan joudutaanko me odottaa sillan aukeamista. Se aukeaa tuossa 1,5 tunnin päästä. Säästä 5, perille päästään. Siis, perille rimmas. Jylhät on kalliot Pyttäskämpingillä. Tässä oltiin viime vuonna, mutta nyt ollaan vähän eri paikassa ja pienen keikutuksen jälkeen päästiin tähän laituriin, niin tuntui ihan hyvältä. Voisiko sanoa, että ollaan aitiopaikalla, koska tässä olisi vähän rauhallisempaa kuin edellinen paikka. Kohta ruokaa onneksi sitten lauantaina Poker Run. Sitten on takana pari yötä Pyttäskämpingillä ja on kuvattu Ahvenanmaan Poker Runi. Oli kyllä hienoja veneitä. Siitä tulee ihan vaan oma videonsa. Sitä ei tässä näytetäkään. Ja sitten meillä on vähän sellainen dilemma, että meidän pitää saada suoraan tuonne Ukkoseen jonnekin sinne. Mä mietin, että olisi kiva käydä katsoa se Korpoströmmin kauppa ja siinä on jotain merimuseoa mennyt ainakin, mutta katsotaan nyt mitä tässä käy. Siellä on aikamoinen ukoilma tulossa yli, että joutuu sitä jäädä johonkin vähän pidättelee. Katso nyt. Tyrskyt takana ja Stora Hestö edessä.
päästiin rantaan. Tää nyt on melko suojainen, että katsotaan ollaanko tässä oikeesti yö. Eiköhän olla. Ja jatketaan sitten huomenna kattoo, jos kävis kurkkaa tuota kauppaa. Ja aika tyrskyt oli, kuten varmaan näittekin jo. Nyt on näköjään tyrskyt vähän laantunut ja hienot maisemat on meillä kyllä tästä saarelta. Ukkonen meni just siellä sopivasti ohi, että ei osuttu kohilleen. Ja tässä pitäisi olla tuolla vedenalainen luontopolku, mutta se on kuulemma kiinni. Tässä on hyvä istua ja grillaa ja lenkit kalliossa. Pistetään paikka selmeittiin muistiin. Tästä on matkaa sellainen 25-30 merimailia ja keli on aika hyvä. 2-3 metriä sekunnissa tuuli ja tuollaista pikku aaltoa. No niin, ollaan tässä. Ei menty ihan tuohon airiston aukeelle asti ja täällä on melko ruuhkaa. Venettä menee. Ei viittitty mennä tonne sumppuun. Tuolla on niin hirveä määrä veneitä tuolla, kun mennään 10 merimailia kohti Turkuun. Niin mä ajattelin, että me jäädään tähän alas, missä väylä kääntyy tonne vähän niin kuin länteenpäin. Ja tässä saarien suojassa ollaan ankkurissa, niin tää on ihan hyvä paikka. Mä varmaan lentelen dronella tossa ja laitan vähän musiikkia päälle, niin tekin näette sitten laivoja. Vähän
ruokaostoksille ja katsotaan miten mennään S-Markettiin tästä näin. Tällainen niinku City Parkkiin veneellä. 0,8 syväys. Kyllä, niin tääkin sanoo. Se merkillistä veneellä täällä Paraisten keskustassa. Täällä me vedetään leikkipaikkoja ja kaiken läpi. Käytiin tuossa S-Marketissa ja sitten käytiin pikaruokaa vähän syömässä. Maistui todella hyvältä näin pitkän tauon jälkeen, kun ollaan oltu vesillä pitkän aikaa. Ja nyt sitten kanavaa pitkin ulospäin ja jonnekin saaristoon sitten yöksi. Katsotaan mihin päädytään. Tässä voisi melkein käydä pankkiasioillakin. Kun tossa on pankki tossa ihan kanava vieressä. Lähdettiin Paraisten kaupunkikierrokselta ja mennään alas etelään tollanen 14 mailia ja Sandösaarelle takaisin. Se on, siitä on tullut meidän lempparipaikka. Nyt on kivaa tällaista kanavakruisailua tässä tiedossa. Kapeikkoja ja kapeikkoja. Paraisten portti. Me jatketaan tästä vielä hetken matkaa etelään tonne avomerelle. Alkaa varmaan vähän höykyttää tässä kun päästään. Lämpimin aika, niin ei tarvii niin paljon hikoilla kuin vähän tuulevire tuossa kun ajelee hissukseen. Sellainen idä ja etelän välinen pyörivä tuuli 5-6 metriä sekunnissa, että pitäisi melkein katsoa, että mennäänkö Hanga läntinenkin sitten samalla laululla. Ja kuuma on joku 24 jo tässä. 27 näköjään näyttää mittari veneen sisällä ennen kuin nyt päästään sitten vähän saamaan vauhtia päälle. Joo, täytyy kohta vetää liivit päälle tossa noin, kun pääsee liikenteeseen.
saa vähän paidan kuivaksi ensin. Kuvakaunis Stalin tehdas. Ja ollaan tässä nyt tuulisella puolella parkissa, kun ei heti hokattu, että tuossa puomit tuossa sisäpuolella, mutta tää on hyvä harjoitusta tällainen saada fenderit ulos ja vähän kiikkuu tässä. Mä jäin laiva venevahdiksi tähän näin ja ihastelemaan naapurivenettä. Tuossa on tuollainen vanha Hinaa ja Julius Turku. Siinä on erikoinen boosteri. On täällä rannassa yksi alukattikin. Kun avovaimo pääsee kaupasta, niin jatketaan tästä matkaa johonkin. Grillaan vähän eväitä ja sitten sit katsotaan, päädytäänkö me jopa jo Tammisaareen tässä hienoon hellesäähän johonkin rannalle. Sellainen reissu taitaa olla tällä kertaa. Ei pysähdytty Piiparyddenissä ja ajettiin sit suoraan tuo Hanko läntinen ja eteläpuoli siitä, niin yhtä heittoa Taalin tehtaalta ja pysähdyttiin tähän Tammisaaren saaristoon 9 päivää, mutta nyt näyttää siltä, että tuolla tulee sellainen keli, että käydään kotona tässä vähän pese pyykkiin ja sitten palataan veneelle ihan omaa reissuja ja elektroniikka kotiin. Ja eiköhän siinä nyt ole tällainen melkein peilityyni ja pikku puhallus käy, aika kostea keli, niin me ajellaan tästä näin satamaa puolisen tuntia. Ja me nähdään seuraavalla videolla ja laittaa peukkuu videolle ja kanava tilaukseen, niin näitä pitkiä reissuvideoita tulee aina kesäsiin ja ehkä joskus talvisiinkin, kun lähdetään asuntoautolla. Se on moro!